Joo, kiitos paljon. Mukava päästä tänne puhumaan näistä hulevesiasioista. Tosiaan Lahden kaupungilta tulen ja siellä kaikenlaisia hulevesiasioita hoidan. Ja siinä ohessa olen myöskin ollut tämmöisessä Hule Smart Clean-hankkeessa projektipäällikkönä näillä aika monenlaisia hulevesien laadullisen hallinnan asioita selvittelemässä. Ja siellä myöskin sitten nämä biosuoritusratkaisut ollut mukana. Ja kerron tässä todella lyhyesti siitä itse hankkeesta. Biosuodatuksesta onkin jo tullut asia, että sen juoksen läpi todella lyhyesti, että mistä on kysymys. Esittelen kaksi kappaletta pilottikohteita, missä nimenomaan tätä biosuodatusta on erityisesti tarkasteltu sieltä näitä tutkimustuloksia ja sitten myöskin johtopäätelmiä, mikä toivottavasti osoittautuu nyt sitten hyödyllisiksi. 7 pilottikohdetta kaiken kaikkiaan ollut. Mä mainitsin jo, että pari on semmosia, mitkä on erityisesti nyt tähän biosuodatukseen liittynyt. Toin tuonne nurkkaan vesitalouslehtiä. Meillä oli tämän vuoden toinen numero ja teemanumero, mikä käsitteli meidän hanketta. Sieltä niin voi käydä tauolla tai muuten ottamassa matkaan. Matkaa kiinnostaa tarkemmin nämä myös muut kohteet ja sitten tarkemmat kohteet. Ja tosiaan käytettävissä olevasta ajasta johtuen, niin mä joudun aika nopeasti juoksemaan nämä itse pilottikohteet tulokset läpi lähinnä niin tälleen poimintatyylisesti, että mitkä siellä nyt on semmoisia, mitkä omasta mielestä on kaikista oleellisimpia. Tulikin jo mainittua, että hankkeessa nimenomaan nämä laadullisen hallinnan asiat oli nyt niitä, mitä erityisesti tarkasteltiin. Hyvin nopea hanke myöskin. 1,3 miljoonaa saatiin käytettyä vähän reilussa vuodessa ja tosiaan meillä oli siinä mukana pääkaupunkiseudun kaikki kunnat. Lahti tosiaan koordinointi vastuullisena, Aalto-yliopisto, Helsingin yliopisto ja vielä Finavia ja sitten myöskin iso joukko muita kumppaneita sekä yrityksiä että muita toimijoita. Sitten tämä luvattu hyvin lyhyt kertaus, mitä se biosuodatus nyt oikeastaan tarkoittaa, kun puhutaan nimenomaan luonnonmukaisista hulevesiratkaisuista. Niin siinä on tuo määritelmä, taitaa olla peräti siitä hulevesioppaasta, mikä täällä jo pariin kertaankin nostettu esille. Eli johdetaan hulevettä tämmöisten maakerrosten läpi, missä on sitten myöskin näitä biologisia ja kemiallisia prosesseja, eikä pelkästään mekaanisia prosesseja, koska silloin kyse ei ole biosuodatusta, jos meillä on vaikka suodatusmateriaali, mistä se painetaan läpi. Halutaan nämä biologiset prosessit mukaan. Ja nämä tämmöiset rakenteet on hyvin houkuttelevia nykypäivän hulevesirakentamissa, missä pyritään perustamaan kaupunkialueet tämmöisiä monitoiminnallisia viheralueita, mihin on mahdollista sisällyttää ilman, että kärsii nämä muut virkistys ja muut arvot tämmöisiä hulevesien laadullisessa hallinnassa toimivia alueita, missä hyödynnetään nimenomaan biosuodatusta. Mutta niin kuin Jukkakin tuossa omassa puheenvuorossa toi esille, niin aika paljon on vielä avoimia kysymyksiä siihen liittyen, että no mitenkä tämmöisiä rakenteita kannattaa suunnitella ja rakentaa. Sen lisäksi, että on näitä käytännön tekniseen suunnitteluun liittyviä asioita, niin kuin se hulevesien johtaminen sinne rakenteisiin. On myöskin aika lailla vähän tutkittua tietoa, että miten esimerkiksi erilaiset suoritusmateriaalit toimii eri haitta-aineiden puhdistamisessa. On sanomattakin selvää, että tämmöisillä rakenteilla saadaan kiinni sitä kiintoainetta, mutta se, että miten sitten muita haitta-aineita ja minkälaisia eroja sitten siinä on, niin se oli yksi semmoinen asia, mitä lähdettiin selvittämään tässä hankkeessa. Ja sitten myöskin siinä samalla, että miten tehdään näistä rakenteista mahdollisimman toimivia nimenomaan rakenteellisten ratkaisujen suhteen. Ja viittaan tällä nyt erityisesti niin kuin käytettäviin kerrospaksuuksiin siihen, että millä tavalla suoritusrakenteisiin kannattaa laittaa suoratinkankaita esimerkiksi, mitkä on herkkiä tukkiutumaan, miten pystytään ehkäisemään sitä tukkiutumista. Mutta joo, nyt tällä alustuksella niin itse näin pilottikohteisiin, eli ensimmäinen sijaitsi meillä Lahdessa, Hennalassa, mikä tuossa noin näkyykin, eli kyseessä tämä entinen Hennalan varuskunta-alue, mikä nyt siis on siirtynyt kaupungille ja minne ollaan, tai siirtymässä korjaan, Senaatti Kiinteistöt sitä edelleen hallinnoi, mutta on siirtymässä kaupungille ja tulee kehittymään
palveluja asumisalueeksi tulevaisuudessa. Ja tänne alueelle sitten on päätetty, että rakennetaan etupainotteisesti kerrankin nämä hulevesien käsittelyjärjestelmät siten, että sitten kun kaavoitus on saatu päätökseen ja siellä rupeaa tämä alue rakentumaan sinne ympärille, niin siellä on järjestelmät valmiina sitten käsittelemään sekä rakentamisen aikaisia että sitten myös näitä muita hulevesiä. Ja olemassa olevan tutkimustiedon perusteella niin ollaan arvioitu, että fosfori- ja raskasmetallit on se, mikä meitä erityisesti kiinnostaa, että me halutaan sitä hulevesistä pois. Ja tässä hankkeessa sekä rakennettiin tämä järjestelmä että tehtiin sitten tämmöinen esikoe laboratoriossa, koska lyhyestä toteutusajasta johtuen niin me ei kovin pitkään jatkoseurantaa pystytä toteuttamaan tämän hankkeen aikana. Niin hankekumppani Helsingin yliopisto sitten meille toteutti tämmöisen esikokeen, mistä nyt sitten tarkemmin. Mutta ensin ihan muutama kuva tästä viime kesänä rakennetusta järjestelmästä, eli siellä on tämmöinen laskeutusallas, biosuodatusallas, tämmöinen niitä yhdistelmä uomasto ja sitten vielä tämmöinen kosteikkoallasta, aika mittavasta järjestelmästä on kaiken kaikkiaan kysymys. Mutta tosiaan niin ennen kuin tämä lähdettiin rakentamaan, niin oli tämä esikoe. Kesti 17 viikkoa ja 5 eri suoritusmateriaalia testattiin yhteensä 30 koeastiaa. Tässä lukee ne eri materiaalit, mitä testattiin, mutta tosiaan en lähde niitä sen tarkemmin avaamaan, että miksi juuri nämä, koska aika ei vaan nyt siihen riitä. Tässä sitten tosiaan ihan poiminta-ajatuksella nyt näitä keskeisimpiä huomioita. Kiiltoainetta oli paljon, mikä mainitsinkin, että se oli tiedossa. Ja nämä kaikki kuvaajat nyt jatkossa on siten, että tämä sisään mennyt hulevesi, millä tämä koe toteutettiin, se on toi ruksi. Ja sitten tässä on sitten tämä suotautunut hulevesi, eli mikä sieltä tuli läpi, niin sitten näillä muilla symboleilla kasviton ja kasvillinen erikseen. Ja tosiaan niin kuin huomataan, tämän kiintoaineen suhteenhan ei tällä kasvillisuudella nyt sitten mitään järjensuuntaista merkitystä ollut, että siinä ihan mekaanisella suotautumisella saatiin kiinni sitä kiintoainetta, mikä ei tietenkään ole millään tavalla yllättävä tulos. Mutta sitten kun siirrytään katsomaan ravinteita, ensimmäisenä kokonaisfosforia niin pidätty hyvin tehokkaasti ja pääosin niin vieläpä, että ei niin kuin selkeätä eroa siinä, että oliko kasveilla siinä nyt suurta osaa vai ei, mutta edelleen se jo selittyy sillä, että tämä oli suurimmaksi osaksi kiintoaineeseen sitoutuneena tämä fosfori, että itse asiassa tätä liukosta fosforia sieltä parista käsittelystä jopa vapautui enemmän kuin mitä siellä tulevassa hulevedessä oli, eli käytännössä ei mitään. Tuolla on jo 20%. Ja täällä on sitten ympyröity nämä tehokkaimmat ratkaisut. Kiinnitän huomiota tässä vaiheessa siihen, että tämä perinteinen perussuodatin hiekka on tuolla ihan oikeanpuolimmaisena, mikä on niin kustannustehokas ratkaisu ja meillä tavallaan oli verrokkina siinä kokeessa. Kokonaismetalleja myöskin hyvin runsaasti ja ne myöskin hyvin pitkälti sinne pidetty näihin suojatusratkaisuihin. Sieltä ympäröiden näitä parhaiten suojautuneita. Typen osalta sitten kasvilliset käsittelyt suoriutu paremmin. Keskimäärin erityisesti nitraatin osalta. Ja edelleen pahoittelen, että juoksen näitä läpi, näitä on aika monta näitä kalvoja. Voitte kysyä sitten tulevaisuudessa. Mikromuovit myöskin valittiin, tai siis nostin esille tuossa otsikossa. Tehtiin tämmöinen ikään kuin jälkiajatuksena myöskin tämmöinen esikoetyyppinen kastelu tämmöisillä itsevalaisevilla mikromuovipartikkeleilla, millä haluttiin selvittää lähinnä se, että miten juuri tämän koko luokan, oli muistaakseni 30 mikrometriä,
koko näillä partikkeleilla, miten ne jää kiinni näihin rakenteisiin. Ja niitä ei analysoitu, vaan niitä katsottiin ihan näin silmämäärät, koska ne sitten kun valot laitettiin pois, niin hohtivat siellä pimeässä. Ja sitä ei sieltä näistä rakenteista tullut läpi, mutta se huomattiin kyllä, että erityisesti juurikanaviin sitä mikromuovia pidättyi, mikä nyt kertoo lähinnä siitä, että se vesi siitä läpi mennessään on hyödyntänyt näitä juurikanavia siinä ja siltä osin parantanut tätä maapään läpäisevyyttä. Noin. Aika juoksee. Juoksen minäkin seuraavaan pilottikohteeseen, mikä oli sitten Espoossa Merituulentiellä täällä Niittykummussa. Ja toi punainen neljä kertoo siitä paikasta. Siellä oli tämmöisiä biopidätysaltaita, mihinkä katualueelta kerättiin hulevesiä. Näitä oli yhteensä 4 kappaletta. Ja siellä sitten tutkittiin, tässä tapauksessa Aalto-yliopisto tutki siellä paikan päällä biosuorituksen vaikutusta tähän määrään ja laatuun. Ja myöskin mielenkiintoisena nostona tutkivat myöskin tätä alkuhuuhtouma-ilmiötä, että miten se on havaittavissa täällä näissä suodatusrakenteissa. Sinne oli asennettu mittauslaitteita, automaattisia sellaisia jatkuvatoimisia, minkä suhteen oli erinäisiä ongelmia tässä kokeen aikana, mutta tosiaan niihin nyt emme sen tarkemmin keskityn esittelemään hyvin lyhyesti, vaan nämä päätulokset. Nämä näkyy vielä nämä parametrit, mitä tutkittiin, sekä sitten tämä itse näytteenottolaitteisto, tämä automaattinen virtaanperusteinen näytteenotin. Siinä yhtenä läimärinä nämä ihan kaikki nyt tulokset tälleen koontitaulukkona. Täällä nyt kiinnitän huomiota erityisesti tähän, että onko siellä puhdistustarvetta. Suomessahan ei ole käytössä raja-arvoja hulevedelle laatuparametreina, eli nämä on poimittu tuolta Stockholm-Vattenin, eli ruotsalaisista raja-arvoista, mitkä aika yleisesti esiintyy, että kun ei ole Suomesta, mitkä viitataan, niin viitataan sitten niihin. Ja täällä punaisella on sitten korostettu nämä, minkä kohdalla nämä ruotsalaiset raja-arvot ylittyy, ja kiinnitän huomiota siihen, että ylittyy tuolla roimasti. Niin kun siitä voi olla montaa mieltä, että onko ne juuri kohdillaan nämä ruotsalaisten raja-arvot, mutta kuitenkin niin puhutaan niin kuin melkein kertaluokkaa suuremmasta pitoisuudesta. Niin kuin näiden tulosten perusteella, niin selkeästi hulevesien laadullista käsittelytarvetta on. Ja siellä on tosiaan kokonaisfosforia, sitten metalleita, kromi, kupari ja sinkki. Ja se myöskin huomattiin tässäkin kokeessa, mikä myös siellä Helsingin yliopiston toteuttamisesikokeissa, mitä äsken käytiin läpi, niin huomattiin, eli kiiltoaine todella tehokkaasti pidätty näihin rakenteisiin. Että jos 550 yli oli mennessä ja ulos tullessa vain 9, niin se on aika hyvä tulos. Fosforin osalta myöskin aika hyvin tuloksiin päästiin, kuten myös useimpien metallien kohdalla. Sitten hyvin nopeasti tästä alkuhuuhtouma-ilmiöstä. Tosin tämä nyt osin perustuu mitattuihin tuloksiin, eli näytteiden pohjalta, ja sitten myöskin sameus johdannaissuureena käytettynä laskettuihin tuloksiin. Tässä tämä lineaarinen viiva tarkoittaa sitä, että tässä on tämän kiintoaineen kokonaismassa sitten aikayksikköä kohti kertymäfunktiona, ja jos on alkuhuhtoma-ilmiö, mikä se tarkoittaa sitä, että kun epäpuhtauksia on kerääntynyt tänne vettä läpäisemättömille pinnoille ja tulee sade, niin se sateen alkupuolelle painottuu se, että suurin osa niistä epäpuhtauksista sitten menee täältä eteenpäin, ja kun hallitaan se alku, niin sitten hallitaan suurin osa siitä kuormituksesta myöskin. Ja jos näin on, että suurin osa kuormituksesta menee siinä ensimmäisten kymmenien minuuttien aikana, niin sitten tämä kertymäfunktio pitäisi painottua tänne alkuun ja tasaantua sitten. Mutta ihan tällaisia asioita ei nyt havaittu siinä, kun näitä lähdettiin mittaamaan.
Ja taustataan vielä sen verran, että alkuhuhtoama-ilmiöhän on raportoitu ja havaittu ensimmäisen kerran tuolla Jenkeissä, missä on tehty tämmöisiä mittauksia 70-80-luvuilla, missä siis ilmasto-olosuhteet poikkeavat meidän vastaavista. Ja se olettamus on otettu tavallaan itsestäänselvyytenä mukaan, totta kai näin meilläkin, ja sitä ei juurikaan ole tutkittu tätä ennen. Ja se, mitä täällä nyt huomattiin, kun sitä lähdettiin tutkimaan näillä meidän automaattisilla mittauksilla, on se, että ensimmäisessä sadetapahtumassa näytti olevan niin, että tosiaan näytteiden perusteella jonkun verran alkuhuuhtoumaa on, mutta toisessa sadetapahtumassa sitten käytännössä ei juuri ollenkaan, mikä oli aika yllättävä tulos. Ja sitä analyysiä vietiin vähän pidemmälle siten, että tosiaan kaksi tapahtumaa oli, mistä otettiin näytteet, mutta sitten oli mitattu useampia, ja niistä pystyttiin kiintoainepitoisuuden perusteella arvioimaan, kiintoainepitoisuutta arvioimaan näiden jatkuvatoimisten sameusmittausten pohjalta, koska siinä oli hyvät korrelaatiot olemassa. Ja tässä nyt tulee siis nopealla tykityksellä nämä viisi tapahtumaa. Ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs ja viides. Eli yksi viidestä sadetapahtumasta oli sellainen, että siellä selkeästi oli alkuhuuhtoumaa. Ja neljä tapahtumaa semmoista, että sitä ei ollut. Ja mistä tämä johtuu, niin toki varmuutta ei ole, mutta ihan yksi järkeenkäypä selitys on se, että meillä täällä Suomessa sataa sen verran tiheästi. Ei ole niitä pitkiä kuivia jaksoja niin kuin siellä USA:ssa, missä nämä ensimmäisen kerran on raportoitu, että sitä epäpuhtautta pääsisi sinne kertymään niin paljon, että se muodostaisi merkittävää alkuhuuhtoumaa. Toki yksi hyvä jatkokysymys on se, että no miten ilmastonmuutos tähän tulee vaikuttamaan. Sitä en osaa sanoa, mutta näiden tulosten perusteella niin voi sanoa sen, että varovaisesti kannattaa suhtautua tähän alkuhuuhtouma ajatteluun, etenkin jos se on niin kuin mitoituksen peruste. Hyvin lyhyesti yhteenvetoa vielä. Kiintoaineeseen sitoutuneena nämä epäpuhtaudet, se oli tiedossa ja tullut aikaisemmissa puheenvuoroissa myöskin esille. Käsittelytarve selkeästi on olemassa, niitä pitäisi puhdistaa. Kaikki suoritusmateriaalit, mitä tässä tutkittiin, suoriutui hyvin. Perinteinen hiekka erityisen hyvin, etenkin jos verrataan kustannuksiin. Ja sitten nyt varovaisena tämmöisenä nostona, että tämä alkuhuuhtouma juttu on semmoinen, että sitten kun tulevia tutkimuksia tulee, niin siihen kannattaa kiinnittää huomiota. Ei kannata olettaa, että näin välttämättä tapahtuu täällä meidän ilmasto-olosuhteessa ainakaan aina. Kiitoksia. Tähän loppuun vielä olen kasannut vähän lähteitä, mistä voi näihin tutkimustuloksiin vähän tarkemmin tutustua. Edelleen anteeksi pyytö siitä, että tämä oli hyvin tämmöinen pintapuolinen katsaus näihin meidän tuloksiin. Hankkeen nettisivut tuosta noin. Sieltä löytyy meidän pidetty loppuseminaarimateriaalit. Siellä on sekä esitysmateriaalit että videotallenteet näistä esityksistä, missä nämä kaikki pilottikohteet on paljon seikkaperäisemmin käyty läpi. Ja sieltä voi myös yliopistojen puheenvuorot käydä katsomassa, missä on käsitelty paljon tarkemmin näitä tutkimustuloksia, mitä mä oon tässä esitellyt. Teemanumero mä tulinkin jo maininneeksi, niitä löytyy kymmenisen kappale tuosta pöydältä, ottakaa siitä. Ja sitten myöskin mainitsen, että pohjoismainen jätevesikonferenssi Nordiva järjestetään Helsingissä syyskuussa, ja sinne myöskin on tulossa esittelyjä näistä muutamista pilottikohteista yliopistojen toimesta lähinnä siellä esitellään, kun tästä on diplomitöitä valmistunut ja tiedeartikkeleita kirjoitettu ja näin. Ihan yleisenäkin huomiona, että jos tämä nimi johtaa jotakuta harhaa, että kansainvälinen tai pohjoismainen jätevesikonferenssi, niin ei se enää ole pelkästään jätevesikonferenssi, vaan siellä on kaupunkivesiin liittyen ihan koko 3 päivää rinnakkaissessiot olemassa, että kannattaa harkita osallistumista, jos ette ole sitä aikaisemmin tehneet. Tämä meni melkein yli ajalle. Kiitoksia.